Ja Atomea kannattaa kisojen ajan. Aisko Kouvolasta Turtelan reissi. Numerolla 3 Nörssi Pylsä Turtelan reissi. Numerolla 17 Jonsson. Ja General Lee-auto. Numerolla 60 Kytösaho, Jani Kiitistä, Riesman Rälläjä on tiimi. Ja numerolla 14, Passe Porista, Vinkkilä Racing-tiimi. Vielä saadaan mahtumaan numero 64, Vahis Lahdesta Rekkum Racing, Sanillaan. Ja vielä numerolla 53, Järvelä Jussi Lahdesta, Racing Rattors. Vinkkilä Pasi Porista, Vinkkilä Racing Team. Näin ollaan tienvalmenta auttamaan ensimmäinen kilpailu. Tuulemme tässä yleensä, joka nyt jo seisoo tuulemme edessä. Vinkkilä Pasi, tämä ei ole Pasen lauletta. Thank you.
kuin
arvottaa, jossa palkittuna on 100 euron lahja kortti SM. Rata tyhjentää raadoista niin sanotusti. Ja sitten päästään aloittamaan toinen alkuerä. Ja näin se rupeaa rata olemaan tyhjä. Numero 16. Saarinen Jani Pääksyttää Ajax Crazy. Numerolla 2 Ylä-Järveltä Majuri Oljo Pistola, 3 tiimi, numero 40 Kääriäinen Juha Lopalasta Taru Leissi. Ja se on syntymäpäivän lahjalla Juha Sattua Aalto, Pistola Järveltä. Numero 26 Kulmaa Johan Ypäjättä Jikkola Tiin. Numerolla 44 Paajanen Juha Matti Pikkelistä Taru Leissi. Ja Sotsa Autolla 77 Ruotto Prinsessa, Ruotto Prinsessa korjaa lepaa, Ruotti lepaa, auto asennatti. Ja vielä olisi auto numero 89. Ei ilmeisesti vielä radalle ole saapunut. Ja tosiaankin numero 40 Juha Kääriäinen on saanut syntymäpäivän lahjaksi tuon auton. Ja hän haluaakin kiittää erityisesti Matti Priimaria tästä vahtolasta syntymäpäivän lahjasta, että pääsee ajamaan täällä taas lisää. Ja näin alkaa! Thank you.
kisailussa. Korvo-Virmaa 7, Rukku Rinsassa numero 40, Juha Kääriäinen ja numero 16. Periaatteessa tällä ravinnon puolella täällä rinteessä.
päivänä koko. Kadolle saapuu numerolla 24. Matti Laineen, Pasi, erittäin ihanalla tukkaa saltollaan. Pasin tiimi on nimeltään Otavan ryttaaja. Numerolla 89. Olsen on Simo Mylsalta Turtana Racing. Numerolla 70. Willi Helsingistä, Mikka Ras. Ja numerolla 36. Ikonen Jari Ruokolahdesta, Mikko Tiin. Numerolla 88. Santanen Matte Lahdesta, Pumpar Motors. Numerolla 13. Hätärin Timo Ruskosta, Merikoira Säätiö. Numerolla 6. Riima Matti Kangasniemeltä, Karu Racing. Numerolla 72. Tiihonen Tuukka Kangasniemeltä, Karu Racing. Ja numerolla 81. Laukkarinen Sami Kangasniemeltä myös ja Karu Racing. Näin autot ovat jälleen paikoillaan. Meidän otetaan jo kone tuohon portille suojaksi, että sieltä ei kenenkään auto tarkkaan liian pitkälle. Autot asettuvat vastakkain ja pian päätuomari antaa summerilla merkin, että ei voi auttaa. Thank you.
Kaksi kolmattuja päätökseen. Ja jatkoa menet ovat selvillä. Ja sit hoitamme numero 3 Nersi Mylsalta, numero 4 Turta myös Mylsalta, Korjaareen tiime, numero 1 saapuu Kärppälaen Reikko Reisi, numero 15 Matkoi Päätölohjalta Sinkka Reisi, numero 26 Kuulomaan Joona Kupajalta, numero 8 Taisku Kouvaasta, numero 16 Rällä ja numero 25 Yrjö Tero Uuraisilta Kaukosinen Reisi. Ja yhdessä autoa on saanut itsensä selvitettyä tänne ensimmäiseen keräjuoreään, eli heijätteen kun viisi on sinulla heijätteen erään, joka piakkoa päästään auttamaan. Siellä ei ole kyllä heijäautoihin pieniä vaikeuksia numerolla 60 alueella. Ei muuta kuin pyörä kuorma. Thank you.
Vielä on aikaa täyttää se äänestyskupo. Numero 70. Willi Helsingistä. Numero 24. Patilainen Pasi Otavasta. Numero 13. Hattonen Kimmo Ruskosta Perikoiden Säätiöltä. Numero 89. Simo Tylsät Turkana Reisi. Numero 16. Saarinen Jani Väärsyltä. Numero 81. Lauskaikka Sami Kangasvietoltä. Numero 36. Mikon Jari. Mikon Tiivi. Näillä näkymin. Vai vielä yritetään siellä saadaanko viimeinenkin auto turvaan. Eli numero 88. Otetaan vielä radalle. Ratte, Lahti, Kuntma Motors. Ja näin on viimeinenkin keräilyä valmis alkamaan. Ja siellä 8 autoa tohjelmaan radalla. Ja vain voittaja tästä eteenpäin, eli finaaliin pääsee. Muut joutuu siirtymään niin sanottuun laulupuolelle. Tämä tärkeä turvallisuusseikka autossa, joka on oltava kunnossa, ettei käy mitään isompaa ohjelmaa. Ja näin sitten enää jatketaan, muut kuljettajat pääsevät jatkamaan. Thank you.
siinä voittotilassa. Siellä kello käy ikävä sillä numero 81. Valtterinen todennäköisesti nyt putoaa ja vaikuttaa kohtuudelle. Viikkoinen Jari pääsee viralliin. Aika hellä. Näin se täytyy päästä kuitenkin vielä. Valtteri perin mukaan kyllä. Keskeytetään nuoran toimen uusi konehuoneessa liekkejä. Nyt kannattaisi tulla ulos autosta, ettei käy mitään ihmeellisempää. Ja näin ollen siis nuorolla 81 kilpailut. Laukkarinen Sami pääsee finaaliin. Vaikka ne uhkaavasti yhdessä vaiheessa kello kävi jo Laukkariselle, että hänet joudutaan niin kuin tihuttamaan pois, mutta sinittelin kuitenkin tiensä finaaliin. Melkein muutosti. Kokoukset, arvonnan vuoro, minä saan. Ja saadaan tietää, kuka onnellinen on 100 euroa rikkaampi. Ja hyvin yksinkertaista voittaja, eli viimeinen auto, joka liikkuu, on voittaja.
Thank you.
Simon Patti joutuu niin sanotusti jättämään leikin kesken, koska auto palaa. Thank you.
Tulkaa, paljon. Tää on varmaan vielä ihan...